No joo, nyt otetaan kiertokankia pois. Siinä on kakkonen, se nyt on ihan hyvän näköinen, aina on ollut tuossa halakioman kohdassa jälkiä. Ja siinä on näköjään tuollainen pieni jälki. Ei vaikuta mitään, pikkuisen karhun kieltä ja menoksi, jos tällä samalla ajetaan. Vaikuttaa ihan hyvältä. Ja täällä on sitten vitosen ja kutosen puoliskat ja niissä nyt vitosen ja kakkosen puoliskat. On kyllä niinku näin yhtäkkiä hyvän näköistä, otetaan nyt vitosen mäntä seuraavaksi pois. No niin, täällä on ne männät pois. Männät oli hyvän näköisessä kunnossa, että kakkosessa ja kolmosessa ja nelosessa oli pikkuisen tuollaista, mutta kahdes muus jälkimmäisessä vähän vähemmän. Ei meinaa mitään, pikkuisen silotelhan tonnisella paperilla, niin taas saa ajaa. Ja laakerit oli kyllä niinku omahan silmähän yllättävän hyvässä kunnossa, kun nämä on karkaastut, niin se on täällä kuutosessa, ne näkyy enemmän, niin se on niinku tuossa näkyy, se on vähän tuosta halakion kohdasta, niin siinä on enemmän kuin parilla kuin nuossa muis, mutta sanothan, että ihan hyvät siihen nähden, kuinka suorat nuo pesät on sen karkaasun jäljiltä, ei moittimista. Joo, kai niillä saa taas ajaa yhden kesän. En tiedä näkyykö tähän videolle, mutta saman tyylisiä jälkiä on kuin viime vuonna löytyy. En tiedä mikä mahtaa olla syy. Jos jotakin positiivista pitää hakea, niin kampia ainakin pyörii hyvin. Laiha on silti lohtu. Niin jos pitää lohko vaihtaa. Vauhtipyörä on pois reiästä ja ei oo sellaisia liikkumisia läkiä täällä. Se on ihan hyvä. Se mitä tuossa kartiossa näkyy, niin ne on saman näköisiä mitä siinä oli viime keväänä, ei kun syksynä. Tai koitetaan se nyt vielä kerran läpätä se kartio ja jos se ehkä jopa pistettäisiin pikkuisen lämpöiseksi se napa ja vedetään kiinni ja pultti liiman kanssa kiinni. Ei lähde auki enää. No niin, sieltä on akselit lähtenyt moottorista ja runkolaakerit näytti hyviltä, jotakin positiivista. Ja nokka oli muuten hyvä, mutta kutosessa siellä ei varmaan näy tähän näin, mutta no tuossa näkyy tuo pieni varjon paikka, niin siinä on pieni jälki, että katsotaan nyt mitä sen kanssa tehdään sitten, että ruvetaanko kuinka korjaus hiomaan. Mutta ei muuten ollut paha, että 21 vuonna kauden päätteeksi se oli hyvin paljon rupisempia nuo nokan päät, että mä voin tähän napata niin kuvan, että minkä näköinen se silloin oli. Niin ja täältä sais nämäkin ottaa sitten pois ja siinä näkyykin vähän ykkösen runkolaakeri. Ja kutonen on tuon näköinen, tai seiskahan tämä. Tai joo, sieltä sais kaikki näpätä pois ja vähän vaikuttaa siltä, että on moottorivaihtoehto löytynyt Tsekistä. Täällä purkaminen jatkuu. Ei tarvitse muuta kuin öljypillit enää ottaa pois tästä vanhasta ja täältä alapuolelta ja tuosta tuo ja putke pois ja jakopää on purettu. Täällä näyttää tältä. Nokka oli ihan ok, että kutosen pakonokas oli pikkuisen jotakin jälkiä. Se häävisti kynnellä tuntuu edes siinä, että ei varmaan tarvitse alkaa hiomaan sen kummemmin, että pikkuisen 600 sellaista siistinyt, niin ei oo paha. Ja täällä siirrytään ekologisuusasteessa vielä korkeammin, tuolla nyt pahvista kuuleri. Tässä koittaa sitä vähän laittaa tuonne, että sais kokeiltua, että
minkälaiset päädyt sinne saa tehdä. Ja lohkokin on löytynyt nyt loppuviimein, että se on täällä kun on tämä pumppu otettu pois, niin se pumppu sitten niinku kääntyy näin pystyyn siinä moottorissa 90 asteen kulmaan, että siitä saa arvata mikä